Terve, terve. Täällä Jaakko Lahdesta. Takana muutamia raskaampia päiviä, mutta nyt on sillä tavalla toipunut, että jaksaa taas valmistaa ruokaa ja videoita tehdä. Hymy voi olla vähän tiukassa. Jos sellainen tulee, niin se tulee ihan vahingossa eikä teeskentelemällä tällä kertaa. Valmistan jälleen helpon, halvan ja herkullisen klassisen kotiruuan, eli maitoperunat. Ja valmistus alkaa tietysti aina siitä, että mä esittelen nuo raaka-aineet, joten siirrytäänpä siihen. Ja tässä näkyy raaka-aineet, hyvin yksinkertaiset. Siinä on varhaisperunoita, sitten suolaa, punaista maitoa, voita ja kevätsipulia. No, perunat on tommosia hyvin pieniä sormenpään kokoisia. Aikoinaan sanottiin, että uusia perunoita. En tiedä, onko uusilla perunoilla ja varhaisperunoilla jotain eroa. Jos joku teistä tietää, niin laittakaa tonne kommenttikenttään. Homma lähtee liikkeelle sillä, että mä pesen nuo perunat ja laitan ne kiehumaan suolaveteen. Ja siitä me jatketaan hetken kuluttua. No niin, nyt on perunat kiehumassa. Täytyy sanoa nyt etukäteen, jotta vähän pelottaa. Oli nimittäin melko huonolaatuista perunaa. City Marketista ruotsalaista varhaisperunaa. Se oli kohtuuhintaista. Olisi löytynyt suomalaistakin, mutta se oli naudan ulkofileen hinnoissa. Mutta näin jälkikäteen ajatellen, niin olisi silti pitänyt valita se vaihtoehto. Mutta niitä nyt on pesty niin paljon, kun niistä lähtee irti ja ne keitellään nyt kypsiksi. Ja jatketaan sitten siitä. Menee ehkä 10-15 minuuttia. Jaa, unohtui semmonen homma, että pilkotaan tuonne joukkoon pikkusen tätä kevätsipulia. Ja eihän tää pilkkominen istuvaltaan taho onnistua, mutta koitetaan nyt sen verran tästä saada silppua aikaiseksi. Paljon sinne ei tarvitse, tuon verran me laitetaan. Otetaan tosta yksi vihreä varren osa koristeeksi myöhempää käyttöä varten. Noin laitetaan tuonne keitinveteen. Tuolla tavalla. Ja nyt jäädään sitten odottelemaan sitä perunan kypsymistä. No niin, nyt on homma edennyt siihen vaiheeseen, että perunat kiehu kypsiksi. Kaadoin niistä keitinveden pois. Ja sitten laitan liedelle takaisin ne ja lisää maitoa. Sillä tavoin, että siitä tulee keittomainen tuosta ruuasta. Lisäksi lisään siihen voita. Se on ihan reilu nokare. Noin. Tuossa kun se lähtee kuplimaan toi maito, niin tarkistellaan vielä toi suola. Lisätään sitä, jos tarvetta on. Tuli tässä mieleen se vanha sanonta, että köyhän ei kannata halpaa ostaa, ja näin se kyllä taitaa olla. Puolet meni roskikseen niistä perunoista ja lopuista oli erittäin vaikea saada se multa pois, eikä niissä oli hyvin vahva kuori jo. Mutta en mä noin pieniä perunoita lähde kuorimaan, se olisi jo hulluutta. Annetaan sen pulpahtaa. Muistetaan sekoittaa, jos ei ole sitten sitä, onko se mikä kiehumaito vai kiekumaito vai mitä se on se
joka ei pitäisi palaa kovin helposti pohjaan, niin mulla on ihan normi laktoositonta maitoa. Se palaa kyllä pohjaan, jos ei siitä huolehdi. Otetaan pieni maistiaine. Täysin suolaton. Noin. Hetken päästä jälleen tuo suola sinne liukenee, niin maistetaan uudelleen. No joo, nyt on suola kohdillaan. Sitä ei tarvi enää lisäillä. Eli lyhykäisyydessään tämä valmistus on tässä, että nyt vain odotellaan sitä, että tuo pulpahtaa tuo maito. Silloin tämä ruoka on valmista. Sitten mä teen annoksen. Näytän miltä se näyttää ja sitten se täytyy myöskin maistaa. Täytyy maistaa. Kun on ruotsalaisia perunoita, niin se on, että täytyy maistaa, mutta minun moka täytyy myöntää. Olisi pitänyt sortua, ne maksoi muistaakseni 16 € kiloinen suomalaiset varhaisperunat. Kun nämä oliko alle 2 €. Mut virhe siinä tuli tehtyä. Nyt täytyy todellakin olla huolellinen siitä, ettei polta tätä pohjaa. Se vaatii ihan jatkuvaa varallaoloa ja sekoittamista. Seuraavan kerran aion tehdä vähintäänkin yhtä yksinkertaisen ruoan, ellei jopa yksinkertaisempaa. Eli makaronivellin. Sekin myös lapsuudesta tuttu ruoka. Nämä on semmosia helppoja ruokia jollekin lapselle, joka lähtee opiskelemaan eikä ole koskaan ruokaa valmistunut eikä muuta, niin kyllä nämä niin helppoja on, ettei näissä pieleen voi oikeastaan mennä. Ja sitten kuitenkin, niin kun nostaa oikeita raaka-aineita, niin tulee kyllä ihan maukkaita ruokia. Tämmönenkin keitto, niin tästä syö 2 päivää ihan helposti. Eikä maksa varmaan kuin 3 €. Elikkä no joo, joka tapauksessa 2 € per annos maksimissaan. Ja se lähti kuplimaan. Ruoka on valmis, pannaan liesi pois päältä. Noin. Ja minä valmistan tuohon lautasannoksen. Vilkastaan sitä sitten. Ja tuon näköinen annos siitä tuli. En ole tyytyväinen ulkonäköön. Mutta mennään maistamaan ja katsotaan, että miltä se maistuu. Ja mullahan on tosiaan se teoria, että laitetaan naama näkyviin, kun koe maistetaan, että jos ruoka on paha, niin se näkyy kyllä syöjän ilmeistä. Niitä ei voi teeskennellä. Ulkonäkö ei todella ollut sitä, mitä mä halusin. Mä haastoin olla käytännössä lähes kuorettomia, kirkkaita, kauniita, pieniä perunoita. Nämä oli melkein ylivuotisia. Mutta katsotaan, miltä ruotsalainen peruna maistuu.
No onneksi näissä sentään on ihan kohtuullisen hyvä maku, että ruoka ei niinku pilalle mennyt. Tän hyvin pystyy syömään ja vielä huomenna jatkamaan. Eikä todella väkipakolla, vaan tää on ihan maukas ruoka. Mutta seuraavaan kertaan, niin kuin sanottu, niin makaronivelliä on tulossa. Jos jollain on ehdottaa jotain muuta ruokaa, minkä haluatte nähdä, että mä valmistan, niin mielellä otan ehdotuksia vastaan. Voi kirjoitella sinne kommenttikenttään. Ja jos tykkäsitte katsoa tätä videota, niin peukuttakaa. Ja jos teillä on ystäviä, tuttuja, sukulaisia tai muita, ketkä tiedät, että pitävät ruoanlaitosta tai muuten, niin voitte jakaa tätä videota. Ja sitten vielä tuosta tilaamisesta, niin olen matkalla kohti 100 tilaajaa. Nyt se vahingossa tuli tuo hymy. 23 mulla tällä hetkellä on. Se on tosiaankin täysin ilmasta. Ja saatte semmoisen pienen kilikellon, mistä näkyy, että nyt on Jaakko tehnyt uuden videon. On se sitten ruokavideo tai pelivideo tai sitten kun mä ajelen sähkömopolla ympäri Lahteen. Niin saatte heti tiedon siitä, että jotain uutta on tullut. Niin mielellään pitäisin siitä, että tilaisitte tämän kanavan. Tähän hätään mulla ei ole muuta. Oikein hyvää kesän alkua kaikille. Moi moi!